No niin, sunnuntai-iltaa vaan. Iltaa vaan. Tässä ja... Nyt mä oon taas täällä. Taas sohva kutsuu ja... Sitten mulla on aikainen aamu tai sillä lailla, että mun täytyy mennä sinne työvoimatoimistoon viemään se... Se kurssilappu, se työkokeilulappu, että työvoimatoimisto laittaa sen hyväksyntään, niin siinä menee joku viikko, vähän reilu, niin ne sitten päättää, että hyväksyykö ne sen vai tuleeko bumerangina takaisin, että etpäs aloitakaan mitään työkokeilujaksoa, niin tällaista. Ja sitten mä sain tällaisen, jee, BBC:ltä tällainen sarja. Jee, tätä voi katsella taas jossain vaiheessa, ai, voi olla hyvä koko sarja. Sitten tuli homma ostettu And Rebirth. Vähän Angry Birdsia. Tosta meni rikki se yksi pala. Meni vähän huonoksi. Se jäi tänne tohon noista jäistä jotain, että löydätkö 5 kappaletta juttuja. Ja ruvetaas maisteleen tässä. Ja, tota, sitten mun oli ton sanotaan nyt ton lettitikun kanssa oli vähän ongelmia, se ei mennyt tunnistaa sitä, ei millään, meni vaan, että mä ihmettelin, että mitä hittoa, kun se ei tunnista. Ja... Sitten mä tein sen sillain, että mä poistin sen, asesin uudestaan, niin se lähti heti kyseleen salasanaa ja sitten siitä lähti tunnistaa ja nyt on netti taas toiminnassa tossa, lähdetään maistelemaan. On suussa sulavaa Angry Birds suklaataa. Maito suklaa vanukas. On kyllä suussa sulavaa suklaata. Tuli tähän viilentymään, tähän partsille taas. Kun tässä on sellainen sopiva viileä, tän on satanut. Tänään on satanut oikein jonkun verran ja on tällaista ja on aika krapulainen meininki ollut tänään ja kyllä se pikkuhiljaa tää menee tää sunnuntai tästä. Toivottavasti ei huomenna, niin maanantaina ei sataisi vettä, kun mä lähden käymään siellä ja viemään sen lapun. Ja sit kun mä vien sen lapun, niin sitten mä saankin olla kotosalla. Tai no saan olla sitten kotosana sinne 7.4. asti. Ja tällaista. Silti kurssi jatkuu, vaikka mä oon kotosalla, kun mä ootan sitä päätöstä. No niin, ei tämmöstä. Eli tämmöstä. Ei sille muuta kuin toivon, että mä pääsen sinne. Että ootan innolla, että alkaa se työkokeilujakso. Ai. Kyllähän se rupesikin paistaa, vaikka alussa näytti, ettei meinaa löytää sitä työharjoittelujaksoa. Työkokeilujaksoa, sillä nimellä se on. Kun mä aina toitotan sitä työkokeilua, mutta se on se, ei kun niin, harjoittelujakso, niin. Niin kyllähän se paistaa välillä, munkin risukasaa välillä, että nyt alkaa paistaa ja tunneni päässä on valo ja kaikki menee hienosti ja saadaan tää kurssikin käytyä läpi ihan näppärästi. Ei tullut banaania eikä mitään karenssia eikä mitään tällaistäkään. Että kyllä meikäläinen vielä pikkuhiljaa tästä pääsee sinne työkokeiluun ja tällaista. Ja katsotaan sitten, miten se edistyy. Että kuukausi nyt on vähän liian lyhyt, mutta ei se mitään. Kyllä mennään nyt se, mitä on sovittu ja katsotaan sitten myöhemmin lisää. Kyllä se tästä. Joo, hyvät. Alkavat viimeiset viikkoa vaan ja tämmöistä. Ja viettäkää rauhallista sunnuntaita ja... Onko ollut krapulaa? Itse on ollut jonkunlainen krapula tässä ja nyt kun sain netinkin toimiin tossa, niin menen tuohon nettiin ja kohta lähden suihkuun ja tämmöstä. Ja hiuksia vähän ehkä lyhennetään koneella ja
Kyllä se tästä. Ei tässä sen kummempaa. Niin. Kyllä se tästä pikkuhiljaa lähtee. Lähtee tää viikon tai sunnuntai maanantai sitten. Kattoo sitä, mitä viikko lähtee käyntiin sitten tässä. Ei mun on muuta kuin hyvää viikon alkua kohta ja hyvää viikonlopun loppua. Että näihin kuvina hyvää sunnuntain iltaa vaan ja näihin kuvina ei tunne mitään tätä.